No niin, se päivä koitti, kun tyhmän rohkea ystäväni Jaakko on päättänyt ottaa haasteen vastaan. Ja tänään meillä tarjolla on helvetin tulinen Samyangin 3 kertaa spicy. Ja meillä on nyt ohjeen mukaan, tuolla on 6 desiä vettä ja sitten on pussin sisältö tässä näin. Katsotaan kuin meidän käy. No niin, ja ei muuta kuin 5 minuutin 5 minuutin keittelykset alkoi. Kyllä hyvä tulee, Jaakko on selkeästi rutinoitunut kokki. Noin. No niin, eli siellä on nyt otettu talteen lientä, joka kuuluu tehdä, ja Jaakko tuolla kaataa toisesta nuduista liemet veks. Ja ruvetaan sotkemaan sörsselit. No niin, ja sitten ei muuta kuin kato, tosta toi pussukka auki ja sinne menee möhnä. Ei suoranaisesti niinku houkuttele syömään, mutta sitä menee nyt sinne. Onpas tämmönen vähän pistävähkö töfä. Mitä näkiksiä? Haiseeko? Joo. Samaa mieltä ja pahalle. Niin. Onko paljon? Joo. Hei, kato tosta noin. Nyt vielä 4 noita. Eli 1, 2, 3, 4. Noin. Ja mulle sama homma tosta. 1, 2, 3 ja 4. No niin. Ette pääse ryhmäkyttyrät siellä valittamaan sitten. Tosta kato pussi auki ja sörsselit sinne. Ja kaikki. Hyvä tulos. On tosiaan, taisi mennä silmään vähän. Noin. Se meni siitä ja varoha tuosta tonne, ettei vahingossakaan noitten parkakoirien. No, helvetti. Anteeksi. Siitä katon lähtee. Ja niin kuin varmaan huomaatte, niin tässä on tämmönen hyvin runsas väri heti kärkeen. Ja ennen kaikkea niin tää pistävä tuoksu, joka kähertää nenäkarvat. Tässä on Italian patamaa. On tosi Italian patamaa. Näin. Ja olisikohan meillä nyt 30 sekuntia tätä juhlaa niin kuin täynnä. Pauttia rauhaa. Antaapa olla siinä ja vielä sitten sekoittaa ja sitten pannaan flaket, eli flaket. Voiko se vasta lautasen tässä? Ei kai sillä mitään väliä. Siis, No niin. vielä niin kuin jotenkin kuvittelisin nyt, kun se on vielä lämmin. Kyti vaan. Niin. Eli tosta, Toisen flakeet. no siinä on Jaakolle flaket. Tässä on minulle flaket ja ei siinä muuta kuin hei, tosta noin. Hyppysellinen sinne. Joo, tää on vähän niin kuin tämmönen tuku. Kato, vanha kokki, hei. Ihan tosta. Ja sitten ei muuta kuin... One night in Bangkok. Joo, ja 2 nights in vessa. Yes. No niin, annokset ovat siinä ja säännöt ovat seuraavat. Eli kuppi tyhjäksi, juomatta mitään. Ja sen jälkeen 5 minuutin polttoaika juomatta mitään. Sen jälkeen saa vasta sitten itseään lääkitä. Kesken saa jättää, mutta meistä on molemmat sen verran härkäpäisiä, että tämä ei tule tapahtumaan. Onko viimeisiä sanoja? Oli hauska tuntoja. Kyllä. Pitkän ajan. Aika loppuu joskus. Ja näihin kuvia ja tunnelmiin, niin eiköhän ruveta lusikoimaan. Selvä. Voi vittu. Joo, heti. Ihan sama kuin olisi Mike Tysonin vetänyt turpaa. Se on sit koira, joka ulisee. Miltä maistuu? Makua saa. Onko siinä on makua? Mut on tultakin. Tää ei oo niin paha kuin ne hemmetin Ghost Chili, mut on tässä tulta, jumalauta. Ei tää Italian pataa. Se on ihan selvä. Tää on niinku jokainen ymmärtää sen. Kourulan pataa.
Tää on ydinjätteessä haudutettua. No ei vähän. Ota Kessistä mallia ja kato tuollaista vähän niinku isompaa, ettei tarvi niin paljon. Siinä ei kannata paljon nautistua. Vihdoinkin päivä tälle on saapunut. No on tässä puhuttukin. Hyvä. Silmät niin pettyneet. Isäntänsä pettyneet. Nyt alkaa kieltä polttaa. Oho, ensimmäiset kyyneleet saapuvat. Joo, joko osu kitalakeen, niin kieli on nyt niinku ihan selvä. Joo. Herkkä hetki. Älä pyykkäse silmää. Ilmanen vinkki. Helvetin tulista ja sitten nämä on vielä kuumia nämä numerit, niin auttaa tosi paljon. Alkaa mennä sinne sietämättömään osastoon. No! Ottaako? Hiki nousee tuon naapurissa. Kyllä, no johtuu siitä, että me lapioin niin nopeasti kuin pystyn. Kessillä alkaa olla hyvä huulipuna. Me sanoin. Ai sä oot syönyt jo? Juu. Joo, se kato. Ei niinku paljon pieniä, vaan kerralla paljon, niin ei tarvi niin monta kertaa sitä maistella. Joo, ja sitten on semmonen homma, että joka lusikkaa tulee kerroita. Niin kuin olet ehkä huomannut tässä. Joo. Taas Kessi viiä tänne. Kova oot ukko. Se on siinä. Mennään tähän. 28. No niin. 5 minuuttia. Jumala. Onko se 5 minuuttia päällä? Ei, mut voit siellä laittaa. Onko se? Pikkuhiljaa. Kyllä se minun näkyy tästä. Mutta. On muuten toi hikikin. Ai on hikikin. Kunnon urheilua. On punat huulissa. Tää on niinku pahinta. Ei vittu. Oi saa. Tiedän. Ne on tässä vieressä, Jarkko. Onko se tulista? Hei! Nyt on mahis maistaa. Kohta voi vähän maistaa tosta. Mut siis korpee niin saatanasti. Vittu. Pahaa tekee sinun puolesta. Kova oot ukko. Ei saanut kuppia tyhjäksi. Ei saa. Ai jumala. Paha. Sanokaa vaan, ambulanssia tarvii soitella. Taksi. Ei tähän kuole vielä, mutta on paha olo. Saa ottaa. 5 minuuttia. No. 4 enää jäljellä. Kyllä me otan sen 4. Kova ukko, jumalauta. Hiki on kyllä. Oi vittu. 1,5 on mennyt nyt niinku. Siitä kun Me voi sanoa, tyhjän. että turpa on aivan tulossa. Yes. Et joku tommonen islantilainen vulkaaninen rotko, niin se ei oo mitään. Kirvelee niinku ikeniä. Meinaatko, että siellä Grindavikissä on tällä hetkellä niinku kylmemmät olot kuin Kyllä. täällä? Tulkaa tänne, saatana. Helpottaako yhtään? Ei. Me vähän tasukka. Eikö se on siis niinku... Eikö se olisi niinku... Olisiko se ollut saatana ampiaispesä? Ja se on niinku lievä ilma. Isä meidän.
Tiedän, että ei olla oltu paljon yhteyksissä, mutta on naurettavaa. Se Japanissa 5-kertainen. Oh! Tuohon pari pykälää päälle vielä. Jaa. Pari napsua siitä. Se on niin normaali käy. Hojoita! Miten se reissu meni? No niin kuin näet, niin. Jaa. Tulisesta. Joo. Ei hyvä reissu. On kyllä melko... Anteeksi. Sit saat Teemu vähän. Mietin sulle pienet. Pienet kyydit siihen. Ei veikkaa, toi tuntuu huomennakin. Nyt se alkaa vähän tasottua, onneksi. Reaktori palo. Rupee sammumaan. 3,5 minuuttia takana. Mites kahvit? Kahvita me keitetään. Se on nimittäin tommonen kuuma kahvi, niin... Kaunista. Joo. Voi sanoa, että voi tulla semmonen tilanne, että perseenreikä ryystää vettä pitystä. Vastapalloa. Joo. Mä etän tämän videon mun kaverille. Viititkö poistaa pari sanaa sitten? No oppivat siitä. Sopittava niin. Joo, älkää vaan syökö ikinä. Minuutti jäljellä nyt enää. Joo, ei tää mene. Joo. Kyllä tää menee tästä. Minuuttien paha. Ei oo. Noniin, nyt alkaa. Ei enää hikolutakaan ihan. Ei tää lapsille tää ei oo. Ei oo hyvä. Eikä osalla aikuisistakaan. Ja 5 minuuttia, niin kohta siitä Teemu pienet. Se on pitkä aika, tommonen 5 minuuttia, että... Sitten vaan... Joo, Kessi vei. Ei maha mitään. Tuli väärä taktiikka. Liian hidas. Mut yritin auttaa kaikin mahdollisin konstein. Joo, kyllä. Jaha, siellä tulevia ääniä vessasta. 10 Mut sä sekuntia. tiedät kuitenkin, että lähdön hetkellä niin jokainen on loppujen lopuksi yksin. Kyllä. Se olisi 5 minuuttia täys. Jaha. Se oli siinä. Loistavaa. Kiitos. Tehkää perässä.